pariin. Täällä on tänään juontajina Kiira ja Demonin Alle. Nyt alkaa Pinjan piirtohetki. Pinjan piirtohetki. Olipa kerran kettuperhe. Isi ja äiti kettu olivat hyvin kiireisiä. He pyysivät pikkukettua käymään heidän puolestaan kaupassa. Äiti kettu pyysi pikkukettua tuomaan kaupasta itselleen jotain mukavaa. Ja isäkettukin halusi itselleen jotain. Ja sitten pikkukettu lähti matkaan. Muistakaa lapset aina totella äitiä ja isää. Loppu. Olipa mukava ohjelma, eikö ollutkin? Nyt jatketaan Even leikkituokilla. Oho, te tulittekin jo. Nyt on nimipäiväonnittelun aika. Hyvää nimipäivää, Visa! Meille oli tullut palautepostin mukana tällainen kirje eräältä pieneltä katsojalta. Hei juontajatäti, minua tarhassa sanottiin läskiksi ja ne sanoi, että kaataa mehut mun päälle. Ei se kuule aina voi mennä niin, että haukutaan läskiksi ja kehotetaan toisia kaatamaan mehut toisten päälle. Niin juu, ei se maailma sillä tavalla pyöri, että kaikkia vaan kiusattaisiin. Kiusaaminen on väärin. When we call to see the